Hyvät kansalaiset, medborgaret ja muut pellet. Assembly 2020 on merkkipaalu parillekin asialle. Ensinnäkin muun TV:n Assembly sisällölle tulee täyteen 10 vuotta, kun Grönberg ja Raine siellä ensimmäisen kerran kiusasi nörttejä Assemblylle. Mutta myös minulle, kun tulee täyteen 5 vuotta. Tämän kunniaksi ajattelimme näyttää teille minun ensimmäisen Assembly-kierroksen. Tätä videoa ei ole koskaan näytetty YouTubessa. Tämä on puhtaasti muuntv.fi-sivuston hedelmiä. Mutta nyt ajattelimme sen teille näyttää. Jostain syystä Minttu jaksaa tätä hehkuttaa, että se meni kauhean hyvin ja hienosti ja tyylikkäästi. Ja että se oli luonnollista ja kaikkea muuta vastaavaa. Tähän voisin sanoa, että haist sinä paska, mutta ei mennä siihen. Nyt ei muuta kuin katsomaan, minkälainen meininki oli 5 vuotta sitten, kun Lupu ensimmäisiä askeleitaan Assy-juontajana otti. Olemme jättäneet Telluksen taaksemme ja saapuneet tänne Helsingin messukeskukseen katsomaan, kun eläinlajinörtit kokoontuvat mukasosiaaliseen tapahtumaan. Kutsuvat tätä tilannetta assemblyksi. Kukaan ei oikeasti tiedä, mitä se tarkoittaa. Mutta mennään katsomaan, mitä tämä mukasosiaalinen tapahtuma, joka oikeasti on kyllä rituaali, tarkoittaa. Okei, taustalla alamme pikkuhiljaa nähdä tämän eläinlajin kokoontumista. Heidän rituaaliinsa, joka kestää 3 päivää. Kuten näemme, rituaaliin tarvitaan useanlaisia värkkejä ja vekottimia. Kukaan ei suoriudu rituaalista vain kävelemällä paikalle. Hänet yleensä potkitaan yhteisöstä suoraan pihalle. Joten mitä isommat ja kalliimmat vehkeet sinulla on, niin sitä korkeammalla olet hierarkiassa. Aika loogista. Uskaltaudumme nyt tänne rituaalin suorituspaikalle. Mennään katsomaan noita korkeamman hierarkian jäseniä aluksi. Uskaltaudutaan lähemmäs. Terve! Mikä sun nimi on? Johannes. Mitä sä teet täällä? Mä pelaan CS aika lailla. Ei toi oo pelaamista. No kohta rupeen pelaamaan. Okei, onko sulla muita hienoja toimintoja täällä rituaalia suoritteessa? No on, mulla on tässä tämmönen ledinäppi. Loistavaa, saatko sä sille jotain statusta? No en mä tiedä. On se vähän semmonen statussymboli. Näyttää hienolta lähinnä. Okei, onks tääkin joku kiikkeli jatke, tää häiripätys? No en mä nyt sano sit jatke, mutta ihan hienohan sekin on. On se, vallan mainio. Joko Windows 10 on lataantumassa? No ei oo vielä. Miksei? No en oo ihan varma, uskaanko ladata, kun en mä oo mitään niinku käyttäjäkokemusta kuullut siitä. Aivan. Elikkä mennään vanhoilla ja turvallisilla. Juu, voi olla kyllä, että jossain vaiheessa lataile. Riippuu vähän siitä, että millaista kommenttia kuuluu. Viimeistään siinä vaiheessa, kun tuosta 7. loppuu päivitykset. Niin, sitten viimeistään. Loistavaa. Saako täällä naista? No en oo kokeillut. Voi olla, että saa. Onko täällä naisia? No oon mä jonkun verran nähnyt. Ootko aivan varma? Kyllä mä oon aika varma. Tai on vaan miehiä, jotka näyttää aika paljon naisilta. Se on ehkä todennäköisempää. Joo. Mutta kiitoksia tästä. Me paetaan. Kiitoksia. Siinä oli yllättävän sosiaalinen yksilö. Mennään katsomaan lisää. No niin, tässä näemme edessämme selvästi jonkunnäköisen ajoharjoitteluradan. Ei kauhean vakuuttavasti näytä menevän toi. En välttämättä ajokorttiani antaisi. Mutta katsotaan. Mikä teidän nimenne on? Kuura. Terve, mitä kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Miksi sä oot täällä? No koska tultiin kavereiden ja serkkojen kanssa tänne, niin ja on käynyt täällä aiemminkin, niin täällä on ihan mukava. Loisto juttu. Onko tää sun mielestä sosiaalinen tapahtuma? No, on tää tavallaan sosiaalinen. Tää on sosiaalinen ja ei niin sosiaalinen, kun kaikki on koneella, mutta samaan aikaan, kun tää on tavallaan semmonen yhteisö, kun kaikki pelaa samaan aikaan, niin loistavaa, eli paljon mukavampaa istua täällä muiden vieressä pelaamassa. Niin, mieluummin silleen kuin yksin.
Aivan mahtavaa. Minkä takia sulla pyörii tuossa ylhäällä tommonen lätty? No, mä laitan sen siihen, koska se nyt oli ihan... Tuli vaan semmonen päähänpisto, kun otin kaksi näyttöä mukaan, eikä tolle toiselle ollut tässä tilaa aika käyttöä. Asia kunnossa. Onko sulla kotonakin tommonen lärvi pyörimässä? Ei mulla ole kotona semmoista. Ei sulla kotia? On mulla koti. Loistavaa. Terve, mitä te teette? Pelataan. Ei toi näytä pelaamiselta. Siellä joku kuoli just. No niin, kuoli. Loistavaa. Mikä sen nimi on? Rasmus. Hyvä. Mitä he teet täällä? Pelaan. Et muuta? No, en tiedä. Onko tää sun mielestä sosiaalinen tapahtuma? Mä en tiedä. Onks sä nähnyt täällä yhtäkään tyttöä? On. Mitä ne täällä tekee? Toi ainakin kuvatus. Joo, sit ei lasketa. No. Se ei oo samaa lajia teidän kanssa. No ne pelaa. Tätä samaa? En mä tiedä, en mä kattonut. Me kysymään. En. Ei sitten. En. Kiitoksia. Joo, kiitos. Moikka. Selvästi nuoremman sukupolven edustaja tässä lajissa. Ehkä niistäkin vielä joskus tulee hyviä nörttejä. No niin, lisää järkyttävän kokoisia statuksen nostattajia. Mennään katsomaan, mitä ne tekee. Morjes! Mitä sä teet? No mitäs tässä? Vähän kuunnellaan naapurin musiikkia ja säädetään valot tulemaan sen mukaan sitten. Asia kunnossa. Voitko sä kertoa meille, mikä tää on tää härpätin? No meillä on oikeastaan semmonen LAN-porukka ja domaini kuin bo.cx eli box. Ja tää on nyt niinku se box. Sit. Tämä on box? Joo. Ja no, miksi sitä nyt sit haluukaan sanoa valokuutio? Sillä sen perusteella paikannetaan oma paikka, se on sen tärkein funktio. Aa, nää on siis sitä varten kaiken näköiset tämmöiset härpätykset, että tietää missä istuu. Totta kai. Juu, sehän on hyvin optimoitua käytöstä tälle lajille. Joo, siis muutamia satoja euroja, tunteja ja kaikkea, niin se on hyvä siihen, että löytää konepaikan. Niin. Asia kunnossa. Tämä on tästä monena vuotena jo ollut iloa sitten. Että. Juu, monettako kertaa täällä? No mä oon ollut vuodesta 2002 vissiin, lähes joka vuosi ollut paikalla. Dodi, herra Jeesus. Onko sulla aina ollut tää laatikko mukana? No tää on, onko tää 2010 tehty tää laatikko, että siitä lähtien sitten ollaan aika hyvin. Mutta joo. Tässä on se hyvä puoli kanssa, että tää toimii myös tuolla jonottaessa, niin kuin akkuvoimalla. Että sitten kuunnellaan musiikkia ja vilkutetaan valoja. Ihmiset pääsee toivottavasti nauttimaan, ehkä ei. Asia hyvin kunnossa. Mun on pakko puuttua tuohon, että sulla on Razerin näppäimistö. Miksi? Olisikohan, tää ei ole kyllä Assilta, mutta hiiri on Assilta joskus alennuksessa. Se oli Razeri ja se, että hyvä laatu, niin piti sitten ostaa Razerin näppiskin kaveriksi sille myöhemmin. Juu, mun on henkilökohtaisesti sanottava tähän, että mä vähän niin kuin kasvoin ulos Razerista. Joo, no, mä pelailen lähinnä vähän vähemmän jo nykyään, että enemmän menee niin kuin työn tekemiseksi tää homma, että siinä mielessä nyt ei tarvi olla niin kuin pelaamiseen paras mahdollinen näppäimistö. Aivan loistava selitys. Oletteko tällä naisia nähnyt ollenkaan? No, on tässä omassa porukassa, mitä järjestän tilausta, niin muutama, mutta vähän vähemmän täällä näkyy niitä jotenkin. Mm. Onko siellä jonkunnäköistä syytä? Vaikea sanoa, en tiedä. Asia kunnossa. Ei muuta kuin jatkakaa laatikointia ja me jatketaan matkaa. Kiitoksia kovasti. Kiitos. No niin, tässä selvästi laji reenaa sotimista muiden lajien kanssa. Jonkunnäköistä tappomeininkiä siellä on joka suunnassa. Ei häiritä niitä, tärkeät treenit. Terve, mitä sä teet? Terve, pelaile Hearthstonea. Pelaat Hearthstonea, mikä sun nimi on? Rasmus. Rasmus. Sä kuulut tähän samaan lajiin kuin nämä kaikki muutkin. Mitä te täällä teette? Niin kuin ylipäätään. Pelaako kaikki Hearthstonea? No ei. Lähinnä itselleni tää tämmönen sosiaalinen tapahtuma. Vähän pelaillaan hyviä pelejä ja tullaan tapaamaan kavereita ympäri Suomea. Tää on sun mielestä sosiaalinen tapahtuma, kun te istutte kaikki omalla paikallanne? No, eihän tää koko ajan oo tässä koneella istumista. Vaikka okei, kyllähän tää näyttää vähän ulkopuolisen silmään, että täällä on halli täynnä vähän nörtjähtäviä ihmisiä ja pelaillaan pelejä, mutta tosiaan just kun tää tapaa ihmisiä, mitkä tullut ympäri Suomea ja käyvät näillä standeilla, niin on tässä vähän muutakin. Aivan loistavaa. Onko täällä naisia?
No, tuossa muun muassa näkyy muutama ja kyllähän täällä on. Lähinnä suurin osahan täällä tietysti nuoria miehiä, mutta kyllä täällä kaikenlaista ihmistä löytyy. Okei, onko Windows 10 ladattu? Ei oo, mutta ehkä jossain kohtaa pitää hommata. Pelottaako yhtään? No kyllähän se vähän hirvittää. Totta kai, niin täytyykin. Mitäs kun siitä on spekuloitu, että se muuttuisi kokonaan maksulliseksi jossain vaiheessa? Mitä? Mitäs kun siitä on spekuloitu, että se muuttuisi kokonaan maksulliseksi jossain kohtaa? No sitten se muuttuu ja sitten jää päivittämättä. Sitten jää päivittämättä. Sitten mennään vanhoilla. Joo. Tietoturva kärsii. No, ei haittaa. Ei haittaa meikäläistäkään. Aivan mahtavaa. Selvä juttu, ei muuta. Kiitoksia kovasti. Jes, ei mitään. Me ollaan kuultu hyvin paljon huhua, että täällä muka olisi naispuolisia nörttejä. Mä en uskonut, että tähän lajiin kuuluu sellaista ollenkaan kuin sukupuolet, mutta ehkä se on harhaa. Ehkä täällä on oikeasti naisia. Voitaisiin mennä etsimään pari sellaista, jos niitä oikeasti on. Mutta sitä ennen pysähdytään tähän. Teillä on tämmönen järkyttävän kokoinen härpätin tässä. Mitä te tällä kompensoitte? Pieniä Joo. pöytäpaikkoja. Loistava vastaus. Mikä teidän nimet on? Matti. Jussi. Okei, mitä te täällä teette? Pelataan. Pelataan. Pelaatte. Okei. Mitä nämä muut täällä tekee? Pelaa varmaan kans. Suurin osa todennäköisesti. Okei. Onko tämä teidän mielestä sosiaalinen tapahtuma? On. Kyllä. Okei. Tää on teidän mielestä sosiaalista istua samassa paikassa? Joo, kyllä. Okei. Mitä? Kiertelette? Niin. Kaikki tuolla noin tapaa ihmisiä. Ja sit se, että istuu tässä näin, tarkoittaa myös sitä, että pääsee pelaamaan ympäröllävien kanssa, on sekin sosiaalista. Juu, eli on parempi pelata täällä, kun ne muut on tässä lähellä, että sitten kun häviää niille, niin sit niitä voi mennä vetämään turpaan. niin. Loistavaa, mä pääsin... Niin aivan tietysti, jes, mä pääsin heti kiinni tähän juttuun. Ootko ladannut ikinä mitään laittomasti? Laittomasti? En tietenkään. Et tietenkään, yhtäkään kuka sellaista tekee? Eihän kukaan nyt sellaista tekee. Okei, mutta mä huomaan, että sä lataat Windows 10. Mä oon kysellyt tältä ihmiseltä, että joko ne on ladannut. Pelottaako? Pelottaa. Kuinka paljon? Aika kovat kuumotukset. Voi olla, että pelitää siihen, jos ei tää toimikaan. Niinpä. Mä odotan sitä mun omaa päivitystäni ja pelottaa aivan helvetisti. Saako täällä naisia? Jaa, en tiedä. Kuuluuko tähän teidän lajiin naiset? No toki. Istuuhan täällä naisia kaikkialla. Me hyvin vahvasti epäillään, että ne ei oikeasti ole naisia. Sehän on niin, että internetissä kaikki on miehiä ja myös naiset ja lapset. Kyllä, se on aivan totta. Täällä on vähän eri asia. Okei. Missä sun kotelos on? Tämä. Jäätävän kokoinen härpäti. Hirveästi valoja ja muuta. Tekeekö, siis onko se niin, että valkoisella valolla siitä koneesta tulee nopeampi? Joo, ja sinisellä se pysyy viileämpänä. Ja punaisella tulee tehokkaampi. Joo, tietysti. Kyllä, ja vihreä on semmoinen eko. Joo, se säästää virtaa se vihreä. Joo. Paljonko sulla on mennyt fyffeen näihin tämmöisiin ylimääräisyyksiin? Joo, en mä tiedä minkä luokittelee ylimääräiseksi. Kyllä tossa varmaan 2 000 on kiinni. Dodi, ei huono. Noctua jäähyä näyttäisi olevan, ja mikä näytönohjaaja sulla? 980 Windforce. Joo, mulle on tulossa 980 ihan kohta puoliin. Hienon näköinen vehje. Kiitoksia kovasti ja me toivotaan parasta sun Windows 10 puolesta. Jonne Koppa. Pitun vauhdikas. Kato, dimangeja. 100 kilobittiä lisää ja 5 megaa. Ja järkyttävän paljon muistia. Terve! Mitä te teette? Pelataan. Mitä te pelaatte? Alice is dead. Sulla on hienot kuulokkeet. Kiitos. Mitä te teette täällä? Siis niinku ylipäätään. Ja mehän tultiin pelaamaan tänne. Okei, onko täällä teidän mielestä sosiaalinen tapahtuma? Onhan tää tavallaan. Tavallaan. No siis riippuu tietenkin mitä ihmiset pelaa täällä, mutta jos pelataan näitä Steamin verkkopelejä monien ihmisten kanssa, niin kyllähän siinä pääset. Okei.
Sitten vaikea kysymys molemmille. Oletteko te naisia? No, en ole ihan varma, mutta kyllä mä aika semmoinen 99% varma oon, että... Okei, sitten? Aika samalla linjoilla mennään. Mutta te epäilette sitä. No me ollaan täällä. Sitä mekin on tässä funtsattu, että onko tässä lajissa myös niin kuin naaraita. Todennäköisesti siis on. Ehkä se on uusi ilme. Häkellyttävää. Me ollaan tehty uusi löytö. Me saadaan Nobeli. Yes. Kiitoksia kovasti teille. Siinä. Kato. Terve. Moi. Mikä sun nimi on? Liisa. Mitä sä teet? Mä pelaan. Täällä? Joo. Aina? Joo. Monettako kertaa sä oot täällä? Nyt on vuosi 11 menossa. Eli aika paljon oot pelannut täällä. Onko kone vaihtunut kertaakaan välissä? On. Muutaman kerran? Monesti. Ootko itse kasannut? En. Et. Nyt on vaikea kysymys. Oletko sä nainen? Tietääkseni. Kuten sanottiin, nää ei ole varmoja siitä. Nää ei tiedä sitä itse. Me nimittäin epäillään, että tässä lajissa ei ole naaraita. Se on väärä epäily. Onko? On. Mistä tiedät? Meitä on aika paljon täällä. Mutta just sä sanoit, että sä oot ihan varma. Niin. Meillä oli tossa jo kaksi aikaisemminkin, jotka ei ollut ihan varmoja. Teitä on kukaan varma teidän sukupuolesta? Ei. Okei, eli te olette vaan yhtä isoa lajia? Joo. Aivan mahtavaa. Onko jo... Näitä on enemmänkin. Terve. Oletko sä nainen? Joo. Ensimmäinen suora vastaus, mutta siihenkin liittyy käsien heiluttelu. Mikä sun nimi on? Laura. Okei. Eekin Laura. Viime vuoden juttuja. Mä en myöskään viime vuonna ole siis tiennyt, että onko nää naisia. Joko Windows 10 on ladattu? On tietenkin. Ei oo. No, miltä vaikuttaa? Ihan jees kai, en mä tiedä. Onko hankala? Ei. Onko tullut ongelmia? Ei. Hihittelystä päätellen on. Ei oo vielä ainakaan tullut. Okei. Okay. Onko tullut koskaan ladattua mitään laittomasti? Ei tietysti. No comments. Meille valehdellaan ihan päin naamaa. Terve, mikä sun nimi on? Jarno. Mitä? Jarno, mitä sä teet? Selaan Facebook. Mä oon nyt tässä kuullut täältä muilta teidän lajin edustajilta, että täällä pelataan. Joo. Onko mä ihan väärässä? Joo, et oo väärässä. Et. Miks et sä käyttäydy sun lajin tavoin? Enpäs tiiä. Et tiedä? Enpäs tiiä. Okei. Okay. Ootko sä koskaan ladannut mitään laittomasti? No kaipa mä oon joskus. Ai, sieltä tuli tunnustukset suoraan nauhalle. Joko Windows 10 on? Ei todellakaan. Ei todellakaan? Tää ihan hyvin tää 7. Miks ei ole Windows 10? Ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Pelottaako? Pelottaa. Niin muakin, mutta silti mä ajattelin ladata se. Riskejä pitää aina joskus riskejä ottaa elämässä. Kyllä ottaa, mutta nyt ei oteta. Miksi ei oteta? Ei vaan oteta. Uskotko sä kaikkeen propagandaan, mitä siitä on sanottu? Joo. Uskotko sä ufoihin? Joo. Uskotko sä siihen, että Matti Vanhasesta tulee presidentti? En usko. Uskotko sä siihen, että vaahtokarkit ei lennä? En usko. Eli sä uskot, että vaahtokarkit lentää? Mä uskon. Loistavaa. Kiitoksia. Mikä sun nimi on? Juuso. Mitä sä teet täällä? Tää hetkellä syö juustonaksuja ja katon Netflixiä. Mä oon kuullut, että muut teidän lajin edustajat pelaa täällä. Miks et sä tee niin? Ei jaksa. Ei jaksa? Tulit tänne kattoo Netflixiä? Meni CS paskasti, niin mä mieluummin syön ja katon Netflixiä. Okei, asia kunnossa. Joko on Windows 10? Ei oo, mutta mä oon pistänyt sen tilauksen. Mä en oo vielä ladannut sitä. Pelottaako? No vähän kun luki jotain, että jotkut, jotka oli ennakkotilannut sen ja ladannut, niin niiden käyttöjärjestelmät oli mennyt paskaksi. Niin.
Loistavaa. Ootko sä kuullut tätä propagandaa, että se rupeisi joskus maksaa jotain kuukausimaksua tai vastaavaa? En oo. Jep, sellaistakin huhua. Pistää miettimään, että kannattaako sitä sitten ottaa. Juuri näin, mutta kyllä se oikeasti kannattaa. Sulla on vielä kuukausi, kuitenkin aikaa peruuttaa se. Niin. Onko täällä naisia muualla kuin sun ruudulla? Mä tiedän, kyllä näitä varmaan on. Okei, paljonko sulla on pornoa koneella? Ei oo yhtään onneksi. Miksei? Voimme laittaa torrentin ja alkaa täällä tykittää, jos sä haluatte. Ei se ollut pointti. Mä luulin, että te haluatte, että mä lailla lataa tää. Jynkky on omaan käyttöön. Miksi mä mieluummin menen vaan jonkun K3 kautta katsoa pornoa? Loistavaa, vihdoinkin fiksu yksilö. Kiitos. Terve, mikä sun nimi on? Oliver Jokelainen. Okei, millä kohtaa sä oot tässä teidän hierarkiassa? Mitä? Millä kohtaa sä oot tässä teidän hierarkiassa? No, hyvällä kohta. Mitä statseja sä saat tuosta sun kuutiosta? No, en mitään. Et mitään? Mitä te teette täällä teidän rituaalimenoissa? Pelataan. Onko tää teidän mielessä sosiaalista? Onhan tää nyt sosiaalista, kun täällä on näin paljon ihmisiä. Okei, miksi sulla on näin pieni tietokone? No mulla on kotona isompi tietokone, mutta mä ostin tän, niin mun ei tarvitse ottaa sitä tänne assille mukaan. Okei, onks tää kuitenkin hyvä kone? On tää ihan hyvä. Loistavaa. Miksi sulla on Razerin hiiri? Se on paras hiiri, mitä mä oon ikinä testannut. Mä voin suositella sulle muitakin. Mm. Joko on Windows 10? Ei oo vielä. Miksi teidän laji ei tiedä, että haluaako ne ladata sen vai ei? No, ehkä siihen ei saa vielä kaikkia pelejä, niin... Kuuluuko se tähän teidän lajin jonkunnäköisiin metodeihin, että se täytyy ladata? Ei. Saattaako tämä aiheuttaa teillä sisällissodan? Saattaa. Mitä sitten tapahtuu ja miten te sen sodan käytte? Pelaamalla. Harjoitteleks sä tässä nyt siihen sisällissotaa? Mä pelaan vaan huvikseni. Pelaat vaan huvikseen? Joo. Okei. Okay. Onko laittomasti lataaminen osa teidän rituaaleja? Ei oo mun. Ei oo sun ikinä, et oo yhtään mitään ladannut laittomasti? No ikinä. Et tietenkään. Mm. Uskotaanko me sua? Uskotta. Aha, just joo. Terve, mikä sun nimi on? Patrick. Mitä sä täällä teet? Pelaan. Pelaat? Tää on joku yleinen juttu teidän tässä rituaalissa, että pitää pelata. Onko näin? No kyllä. Okei, onko teidän laji kokoontunut tänne ihan varta vasta sitä varten? No aika lailla varmasti. Ootteko te kaikki samalta planeetalta? Ehkä. Mutta et on varma? En ole varma. Kuuluuko teidän lajiin naaraita? Kyllä. Varmasti? Joo. Me ollaan nähty tuossa muutama, mutta ne ei ole ihan varmoja siitä kuitenkaan. Joo, no en minäkään ole siitä 100% varma, mutta epäilisin näin ulkonäöllisesti. Asia kunnossa. Sulla on tommonen furri tossa. Joo. Haluatko selittää siitä jotain vai kyselinkö mä sulta kaikkea nolo? Ei. Ihan normaalia asioita, mun mielestäni. Kyllä, kyllä. Saatko sä siitä jotain tyydytystä, että se kattoo kun sä pelaat? Ei, mutta se on hieno siinä niin. Se on mun maskotti. Okei, onko sillä nimi? No ei sillä nimiä on, mutta... No kyllähän se nyt sellaisen tarvii, jos se on maskotti. Joo, kyllä se sellaisen. Se on vielä työn alla sen nimen keksiminen. Miten olis Tuomo? No, ainakin tällainen äijä se voi olla Tuomo. Jes, mä oon nimennyt furriin. Yksi asia mun bucket listissä saavutettu. Mä huomasin, että sulla on Razerin kuulokkeet. Miksi? Joo, oli tyhmä idea kyllä, mutta tarvittu uudet ja nämä oli nyt lähimmät, mitkä sattu käteen. Asia kunnossa, mutta sanoisin, että kasvaa ulos niistä, niin mäkin tein. Pitää yrittää. Loistavaa. Meneekö peli hyvin? No, aika lailla. Enkä mä häiritte? Ei. Loistavaa. Joko on Windows 10? Ei. Tuleeko? No, se jää nähtäväksi. Pelottaako yhtään? Mikä? Windows 10. No, mä vähän epäilen, jos se rupeaa olemaan samanlainen kuin 8, niin... Ei kun 9, ei mikä vittu se on, niin... Eli et ole ihan perillä tästä? Vähän epäilen. Asia kunnossa. Mites toi, kun sulla on tuo kopassas, mä huomaan tuosta pienestä raosta, niin sulla on siellä kaiken näköistä valohäiripätintää ja kaikkea muuta jännää. Tuleeko sun koneesta viileämpi, kun siellä on siniset ledit? Kyllä. Kannattiko maksaa? En mä maksanut niistä mitään, mä sain ne osat sisälle. Okei, nyt me ollaan tutustuttu tähän lajin, tähän rituaaliseen ja sosiaaliseen puoleen sekä perehtytty vähän siihen, että
onko tällä lajilla eri sukupuolet? Nähtävästi on, mutta siitä ei vieläkään saatu ihan täyttä varmuutta. Mutta seuraavaksi mennään tarkistelemaan pikkusen, että minkä näköistä tämä kalusto on, mitä nämä nörtit tarvitsee tähän yhteydenpitoon toisistansa. Terve, mikä sun nimi on? Mun nimi on Paavo. Mitä sä teet täällä? Mä oon täällä pelaamassa ja katselemassa kaikkia juttuja. Katselemassa juttuja. Onko tää sun mielestä sosiaalinen tapahtuma? No on tää mun mielestä aika sosiaalinen tapahtuma, että tänne kavereitten kanssa tulee ja pidetään hauskaa. Okei, okay, eli siis te sosiaalisesti istutte omalla pisteellänne ja ootte... Puhutaan ja joo. Asia kunnossa. Sä latailet siinä selvästi Windows 10. Juu, latailen. Pelottaako? No ei pelota. Yhtään? Ei. Minkä takia? No Windows on aina ollut hyvä ja oon mä kuullut, kun kaverit on latailut tänään, että on ihan hyvä. Niin. Okei, okay, asia kunnossa. Semmonen kysymys, ootko kasannut sun koneen itse? Oon. Oot. Mitä kaikkea romua sulta sieltä löytyy? No, mulla löytyy näytöohjaimen GTX 760, sitten prosessorina AMD FX 6300, 8 gigaa ramia ja sitten emolevynä oli joku Astrokin emo. Okei, okay, asia kunnossa. Ootko ollut tyytyväinen sun näytön ohjaimeen? No, mä oon ollut ihan tyytyväinen. Okei, okay, minkä valmistajan sulla? Kefor, en mä muista. Ootas, Asus. Asuksen. Mulla on semmonen samanlainen omassa koneessa ja sen vieressä MSI-malli 760 kanssa. Oon ollut ihan suhteellisen tyytyväinen, mutta seuraavaksi on tulossa 980. Niin. Aattelitko koskaan itse päivittää? Kyllä mä varmaan. Pikkuhiljaa? Niin. Okei. Okay. Loistavaa. Ootko ylikellottanut? Ei. Minkä takia? No en mä vaivaudu. Että mulle riittää. Okei, okay, häppä riittää ihan tollakin tavalla. Mitä kaikkea sä pelaat? Mä pelaan ylipäätään eniten, kyllä pelaan CS ja sitten jos löytyy jotain muita pelejä, niin... Juu. Eli kato, mä oon ihan perus casual gamer. Kyllä. Aivan loistavaa. Kiitoksia teille. Juu, ei mitään. Kuten huomataan, niin osa näistä nörteistä on itse kasannut tämän kommunikaatiolaitteistonsa kautta rituaalivälineensä. Mutta löytyy myös näitä tapauksia, jotka ei sitä itse tee, eikä ne edes välttämättä tiedä, että mitä sen veikottimen sisältä löytyy. Koitetaan etsiä myös joku semmonen, mutta keskitytään enemmän tohon tollaiseen itse kasanneisiin. Vanhemman sukupolven edustajia. Terve! Mikä sun nimi on? Mä oon Nulle. Okei, mikä sun nimi on? Venkola. Ootko sä nainen? Joo. Ja sä oot täällä? Niinpä. Ootko sä varma, että sä oot nainen? Erittäin hyvä kysymys. Joo, minulla oli vastaus, no ei vaiskaan jo. Mä jo pelästyin, sillä kaikki tähän mennessä olevat naarasnörtit, mitä me ollaan täällä nähty, ei ole ihan varmoja siitä. Uskotko? Joo. Se on hämmentävä. Okei, mitäs te teette? Asennellaan konetta. Onko Windows 10 tulossa? Ei ole, eikä tule todennäköisesti. Miksi ei tule? No, Microsofti ja uudet jutut, kaikki tietää sen. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Meinaatko itsellesi Windows 10 vetää? No tää on mun kone. Ai tää on sun konees, ai jaa. No, onks tää teidän yhteinen kone? Se vaan asentaa, tiiäks. Okei, okay. Selvä. Onko itse kasattu kone? Ei näköjään, koska sulla on tommonen. Mikä toi on? Piirtonäyttö. Piirtonäyttö? Onko se sun tietokone? Ei, tuolta takana. En minä sitä näe. Onko se itse kasattu? Joo, toisten kasaama, mut juu. Tiedätkö sä, mitä osia siellä on? Ootko sä kasannut sen? No mä laitoin sinne juuri uuden emolevyn ja prosun. Okei, okay, mitä romua sieltä löytyy? Asus Z97 Pro Gamer ja tuo noin niin IVS Dell 690K. Intelin miehiä. Mä oon sekakäyttäjä. Loistava vastaus, niin minä kun en ole, mä oon AMD. Paitsi näytönohjainten kannalta, mitä mieltä niistä? No, tavallaan joo, just ostin uuden Nvidian näyttiksen itselle tuo juu. Mikä näytös? Asuksen värkkäämä GTX 960, 4 gigaa ramia. Okei, okay, itse ajattelin seuraavaksi vetästä 980 koneeseen. Mulla on 2760 tällä hetkellä. Nice. No en nyt tiedä, toi SL on vähän semmonen meh. No se mun mielestä ihan jees. No onhan, siinä hyötynsäkin tietysti. Kumpi on parempi, Crossfire vai SLI? En ota kantaa.
Okei, asia kunnossa. Selvä juttu, kiitoksia teille kovasti ja jatketaan asennuksia. Terve äijät, mitä te teette, ketä te ootte? Mikä sun nimi on? Peruslanittajia. Peruslanittajia, teillä on tämmönen jäätävän kokoinen härpätys tässä. Ei tää oo ihan perusmeininkiä. Tää meni vähän yli, kun tämä herra tuli kehiin. Ai tää on kaikki sun syytä. Todellakin. Kuka sä oot? Mä oon Miika. Miksi sä teet näiden peruslanittamisesta välineurheilua? Se on hyvä kysymys. Onko tää välineurheilua? Ei ole. Lannittaminen? Ollenkaanko? Ei, tää on vaan tällaista. Tehdään mitä mielit tekee ja sit toteutetaan se. Okei, onko nämä teidän välineet, eli tietokoneet, kuitenkin itse kasattuja ja onko se välineurheilua? No tähän voi hän vastata. Selvä, siirrytään seuraavaan. Ketä viitattiin hänellä? Hänellä. Häntä? Hän on naaras! Minä olen naaras. Ootko sä varma siitä? Juu. Ootko sä nörtti? No, en mä tiedä. Anna vinkin. Oot! Mutta keskitytään tähän laitteistopuolen ihmiseen. Spesialisti. Laitteistospesialisti. Mikä teidän nimenne on? No, sanotaan vaikka, että Tuomas. Vaikka Tuomas. Okei, vaikka Tuomas. Mä huomaan, että sulla on Windows 10 näköistä siellä pikkuhiljaa kohta. Ei olekaan vielä. Sori, katoin ihan päin honkia. Meinaatko ladata? No mä katon nyt, jos tää mun Steamia tästä lähde käyntiin. Mä laitan sen saman tien lataukseen. Okei, eli sulla on se tilattuna jo ja luvattuna jo ja valmiina latautuu. Joo. Okei, mutta keskitytään silti tuohon teidän laitteistoon. Elikkä, onko tää nää kaikki sun kasaamia? No oikeastaan joo. Oikeastaan joo? Oikeastaan joo. 3/4. Okei, minkälaista romua näistä löytyy? No toi on nyt ehkä pieni ja tehokkain näistä. Pienin, mutta tehokkain? Joo. Aika ovelaa. Mitä kaikkea sieltä löytyy? No siinä on perus Ivy Bridge i5 ja sitten 780 Ti ja ne on sitten laitettu vesille ja tuommoista perus vesijähy mini ITX-settiä ja vähän ylikelloteltu ja muuta viriteltu. Okei, elikkä Intelin miehiä prossujen kannalta. Kyllä, kyllä. Ihan täysi. Joo. Miksei AMD? Ei ne vaan toimi enää, niin ei. Kyllä se oli aluksi silloin, kun oli budjetti. Niin silloinhan se oli AMD, mutta sitten sitä tajus, että eihän niillä pärjää. Niin. Mitäs sanot sellaisesta väittämästä, että noi AMDn prossut on vähän sellaisia, että tee niillä mitä pystyt, ja Intelin prossut on, että tässä on sulle prosessori, käytä sitä? Joo. Okei, eli AMD on enemmän kellottajaleikkiille? No joo. Okei, onko kellottamisessa mitään järkeä? Totta kai. Totta kai? Kuinka paljon on kellotettu? 4,4. Mikä on lähtö? 3,4. No ei, huonosti sekä. Ja ihan hirveä, mutta mitä sanot, kannattaako mun vetää mun 8730 AMD kylläkin? Niin kannattaisiko vetää sen normaalista 4,1 kelloista, kannattaisiko kiskasta suoraan vitosen? Ainakin 7. Ainakin 7, no ei yhtään kevyttä. Mites kun toi mun H100 tai NST ei välttämättä ihan siihen riitä? No sit sun pitää soittaa mulle, niin mä kasaan sulle tommosen vesijäänen. Kasaat ihan kustomin mulle. Okei. Mitä veikkaat, paljonko semmonen kustantaa? Varmaan aika paljon. Vedäkö mun 980 siihen samaan GTX:n näytönohjaimen? Kyllähän se sopii. Totta kai, loistavaa. Onneksi mä osaan myös itse kasata noita. No ei se haittaa. Mutta mitäs nämä muut koneet? Onko nämä ei ole yhtä tehokkaita? Ei, no toi on nyt sitä AMD-setti ja loput on Intelin. Aha, siinä on AMD-setti. Onko se sun kasama? On. On. Joululahja. Miksi kasasit AMD? Budjetti. Budjetti. Mutta onko muuten hyvä kone? No kyllähän siinä nyt pyörii Bäfät ja CSF, niin ihan tarpeeksi. Eli kaikki mitä tarvii? Joo, kaikki mitä tarvii. Asia kunnossa. Kiitoksia kovasti teille. Kiitos. Siehän oli kunnon setti. Yksi piti huolta tommosista ylimääräisistä härpätyksistä. Yksi oli muuten vaan kasuaali. Yksi oli laitteistospesialisti ja yksi oli jopa naaras. Kuinkahan paljon sitä pelottaa? Terve! Mikä sun nimi on? Henri. Okei, mitä sä teet täällä? Makaan. Makaa? Tuliko sä tänne makaamaan? En. Mä tulin tänne
chillailee ja katsoo, mitä täällä tapahtuu tänä vuonna. Okei, onko sulla oma kone täällä? Ei, mulla oli viime vuonna. Okei, onko sä monettako kertaa mukana? Kolmatta, ok. Onko täällä sitten niinku, mikä täällä on pointti? En mä tiedä. Täällä on sellainen hauska fiilis, kun kaikilla on koneet ja kaikki on täällä. En mä tiedä. Okei, onko tää sun mielestä sosiaalinen tapahtuma? Joo, on. Vaikka ihmiset vaan istuu omalla paikallaan, sä pelaa? Ei ne aina istu, mutta jotkut istuu koko ajan ja pelaa, ja se on tylsää. Okei, onko sulla täällä kavereita pyörimässä? Ei, mutta huomenna on tulos kaverit vasta. Okei, sä jäät tänne nukkuun ja silleen? Joo, varmaan. Okei. Okei, minkälainen, jos vertaat viime vuoden menoon, kun sulla oli kone mukana, tai viime kerran menoon, niin onko ero? No, joo. Kone on sinänsä ihan kiva, että sä voit sinne jättää sun tavarat ja silleen. Onko se kuitenkin turvallista jättää tavaransa tonne? Joo, jos sä tiedät sit vieressä tyyppejä ja sanot, että kattokaa, ettei kukaan. Okei, onko täällä kuinka paljon semmoista, että pöllitään roinaa? En mä tiedä. Ei multa ole ikin pöllitty mitään. Okei. Onko sulla ite kasattu kone? Joo. Sun oma kasaama? Joo, mä ja mun faija kasattiin. Okei, mitä kaikkea roinaa sulla siellä on? Mulla on siinä AMD Radeon näytönohjaajan i7. Okei, kuulostaa ihan varteenotettavalta. Intelin prossu kuitenkin, oot Intelin miehiä. Joo. Et siirry AMD:hen. En. Vaikka mä suosittelisin. Ehkä mä siirryn jossain vaiheessa sit, kun se vähän outdateantuu. Okei, asia kunnossa. Suosittelen kyllä niin kuin esimerkiksi tarkistaan sen uuden 9000-sarjan, se vaikuttaa ihan kelvolliselta. Joo, mulla ei ole rahaa. Joo, ei mullakaan, sekin mulla on, se on mullakin ongelmana. Tuossa on selvästi joku äitinörtti. Puhutaanko sille? Terve! Ketä te ootte? Me ollaan kuule Pia ja Ilmari Mäkinen ja meidän seurueeseen kuuluu myös Jari Leppänen, joka meni justiin viemään tämä iPadia tuonne reppuun, että palaa kohta. Ja me ollaan Nokialta. Juu, Nokialta. Sieltä Tampereen vierestä. Joo. Tampere on hyvä paikka. Joo, tultiin tänään avajaisiin suoraan, että katsottiin, että just keritään, että kun ovet aukeaa, niin heti. Ja ollaan tapahtuman loppuun asti myöskin. Niin. Ja Ilmari... Tuli vaan sitäkin äkkinen muutos, että niinku aukeaa 11 ovet premiumeille ja sitten luuli, että aukeaa. Paikka ja meillä on sitten nämä rannekkeet sitten täältä näin. Niin Ilmari on tähän asti valittanut, mutta nyt tuli tämmönen pieni lepohetki. Okei, asia kunnossa. Eli olette ihan täällä koneiden kanssa ja kyllä, pelailemassa. Kyllä, ehdottomasti. Ja hauskaa on ollut ja hauskaa pidetään ja tapahtumiin osallistutaan. Niin. Loistavaa. Onko sullakin oma kone? Niin mulla ei ole, että meillä on noi iPadit täällä. Että Ilmarilla on vaan niinku oma kone tuo paikalla. Niin. Että me ollaan vähän niinku sitä yhteisesti käytetty sitten tuossa, että niin. Juu. Hän saapui kanssa. Että... Sieltä saapui nyt viimeinen jäsen tästä seurueesta. Terve, kerrokko kuka oot? Jari Leppänen. Morjes. Elikkä ootte täällä ihan lannittamassa koko viikonloppu, mä tuossa kuulin. Joka viikonloppu, joo. Joka viikonloppu täällä, vaikkei assemblea oiskaan. Se on jo ihan loistavaa asennoitumista, mahtavaa. Jos saa kysyä, niin minkälaiset koneet teillä on, tai siis tämä yksi kone, joka teillä on, niin minkä näköistä osaa sieltä löytyy? Mä siirryn tästä pikkusen, niin... Se on ihan normaali kone mun mielestä. Se on niinku semmonen yleinen pelikone oo, joka on niinku sitten hirveen nopeet kaikki grafiikkakortit ja muut. Okei. Onko kasattu kone vai onko ihan kaupasta suoraan? Se alkuperä on kai mun mielestä kasattu ja sitten se on siinä aikaa jokin aika hyvä kone. Kuussa kasattiin. Se on aika vanha nyt. Juu. Mitäs kaikkea sä pelailet? No, Team Fortressia ja Starcraftia. Starcraftiakin. Mahtavaa. Okei. Sulla on suunnitelmissa olla täällä ihan koko viikonloppu. Joo. Minkälaiset odotukset? No, on aika varma, että tulee sitten viimeisenä keskiyönä toi... Miksi ne sanotaan elefanttimarssi odo, kun on aina yleensä tullutkin. Aina osallistua ja nyt tulee kaikkea
turnamentteja ja kaikkea muuta semmoista. Juu, juu. Elefanttimarssi suuresti odotettu. Niin, ei ihan suuresti odotettu. Kattiin sitä elefanttimarssista. Aha, okei. Okay. Me ollaan oltu täällä ennenkin. Me ollaan oltu monessa tapahtumassa ennenkin, että vintereillä ja summereilla ja sillä lailla, että hänellä on kokemusta jo niin kuin hyvin pienestä. Ai, mahtavaa. Onko idea sitten lähtöisiin ihan vanhemmilta vai? Hänestä. Se oli äkkiä vastattu. Loistavaa. Ollaan käyty Tampereella Landtrekillä myös. Aa, Landtrekissäkin olette käynyt. Tämä on harrastus. Juu, juu. Asia kunnossa. Yleensä vaan toivon sitä, että assemblyjä olisi useammin, koska niitä on vaan niin harvoin. Niin. Juu, juu. Asia kunnossa, mutta tosi hieno nähdä, että olette täällä ihan koko perheenkin voimin. Että tossa kun normaalisti kattelee, niin siellä on noita yksinäisiä pyörimässä, mutta aivan mahtavaa. Yksinäisiä nuoria. Yksinäisiä nuoria sosiaalisoitumassa täällä mukaan. Terve, älkää karatko mihinkään, kuulkaa. Konsolipelaajat ei selvästikään ole niin sosiaalisia kuin PC-pelaajat. Tarkistetaan asia. Enten. He, siitä. Terve! Mitkä teidän nimet on? Konsta. Niko. Okei, mitä te teette täällä? Ai, niinku nytte vai niinku? Silleen ylipäätään. Miksi te ootte täällä? No, täällä onkin vanhoja kavereita ja... En mä tiedä. Okei, eli onko tää teidän mielestä jollain tavalla sosiaalinen tapahtuma? Joo. On. Joo. On. Onko teillä konepaikat? On, joo. Mutta te pelaatte silti tässä? Niin, no, me lähdettiin vaan kiertelemään, niin tultiin testata. Juu, juu. Onko, kumpi on parempi, konsoli vai PC? PC. PC. Loistavaa, mutta tylsä vastaus, koska mä olisin halunnut konsolivastauksen tähän. PCn kannalla mä oikeesti oon, mutta mä olisin halunnut kiusata teitä. Jes, mutta ei voi muuta. Me mennään nettiin konsolitykkääjiä. Pääsikö TV:ssä? Katotaan. Terve! Ketä te ootte? Arttu Hämäläinen ja Roope Aveli. Okei, mitä te teette täällä? Ollaan tultu pelaamaan kavereiden kanssa ja pitää hauskaa. No siitä sama. Pelaamaan kavereiden kanssa. Eli onko tää teidän mielestä sosiaalinen tapahtuma? On. Kyllä. Kyllä, eli pelkästään paikallaan istuminen ja pelaaminen siitä, mitä tekee himassakin, on sosiaalista, kun sitä tekee isommassa porukassa. Niin. Joo. Loistavaa. PC vai konsoli? PC. PC. Kaikki on onneksi oikeassa tässä asiassa. Tosin me ei olla vielä löydetty yhtäkään, jonka kanssa me voitaisiin tästä asiasta vängätä. Onko teillä itse kasattu koneet? On joo. Sun itse kasaama? Joo. Okei, okay, sulla? Mulla on ihan valmis kone. Okei, okay, mitäs romua sulta sieltä löytyy? GTX 670. Sitten Prosson on AMD FX 6300. 6 korea ja sitten RAMi 16 gigaa ja sitten silleen. Semmoinen ihan parempaa keskiluokkaa oleva. Mm. Vielä toistaiseksi. Niin. Kyllä. Itältä löytyy pakko keulia 2x760 näytönohjain. Sitten on Prossunaan FX:n 8730 vaihtu justiinsa vähän aika sitten. Seuraavaksi pitäisi olla 980 näytönohjain. Muistiaan sen 16. Mitäs sanot semmoista? No. Semmoisen voisi itsekin homma. Se on kasattu silleen, että mä lähdin koneesta, joka maksaa 150 ja se oli ihan romu, mutta sitten yksi osa kerrallaan. No, hyvä saavutus. Suosittelen tekemään ihan samaa, ihan oikeasti. Etti semmosia, jos kaverilta jää vanhoja osia tai jotain muuta vastaavaa. Ota niitä. Joo. Loistavaa, mutta me päästetään teidät jatkaan peliä. Kiitoksia kovasti. PC vai konsoli? PC. PC. Tekin olette tylsiä. Te olette oikeassa, mutta te olette tylsiä. Terve, PC vai konsoli? PC. PC. Sama homma täällä. Mutta mä huomaan, että sä oot naaras. Joo, olen. Ootko varma? Olen aika varma. Hyvä. Mitä sä teet täällä? No, pelaan ja viihdyn. Okei, onko sulla konepaikka? Joo, on. Loistavaa. Onko sulla itse kasattu kone? No, ei. Meillä on yhteinen sellainen, mikä on vähän... itse kasattu, mutta mulla itse on läppäri. Okei, sulla niitä? No, silleen osittain, mutta ostettu kasattuna, mutta sit mä oon vaihdellut siihen osia, mutta näin. Okei, mitä kaikkea roinaa sulta sieltä löytyy? Ainakin toi, ostin just uuden näytönohjaimen GTX 760 ja
joku vanha, 8 vuotta vanha neliydinprosessori ja tällaista. Juu juu, meikäläisellä omassa koneessa 2760, se on ihan kelvollinen vehje. Minkä valmistaja? Anteeksi? Minkä valmistaja? Siis Nvidia. Siis meinaat Asuksen vai... Niin, siis toi... Taitaa olla Gigabit, en ihan varma. Okei. Okay. Itellä löytyy sekä Asuksen että MSI. Ymmärrätkö sä mitään näistä? Vähäsen? Joo. Okei, okay, jos sulle sanoo AMD vastaan Intel, niin kertooko se mitään? Vähän. Mistä osasta puhutaan? Mä enää muista, mutta sä toi sanoi joskus, että Intel on aika huono. Eli sulla on AMD-prossu? Okei, okay, loistavaa. Mä oon itse kanssa AMD-miehiä. En koske Inteliin pitkällä tikullakaan. Joo, kyllä, näin on. Loistavaa, kiitoksia teille kovasti. Tämä on loppujuonto. En katsonut sitä videota vielä, koska jos sekunti sitten kuvattiin alkujuonto. Mutta toivottavasti piditte meikäläisen ensiesiintymisestä Assemblyllä. Minä ainakin pidin silloin ja pidän edelleen. Kiitos kun jostain syystä jaksat katsoa näitä edelleen ja aina vaan. Ja tilaa tekniikka.